Ali ei keksinyt tyrmäystä, Elvis ei keksinyt rock'n'rollia ja me emme keksineet sähköautoa, mutta syötimme siihen Audin DNA:n. Kyseenalaistimme kaiken. Testasimme uupumatta, mudassa, lumessa, vuoristossa ja päästimme sähkön irti. Tervehdys teille ja nautitaan illasta. Kiitos. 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 No, miten sä pääsit tämän lajin pariin? No itse asiassa isäni Seppo Kakkohan on kohtalaisen innokas. Niin kuin hyvin tiedät, niin lajin harrastaja. Ja oltiin Portugalissa lomareissulla ja Seppo oli kuullut, että kavereilta, että golf on hyvä laji, että sitä sä et ole tullut vielä kokeillaan. Käys nyt sitäkin kokeilemassa sitten. Ja sitten se oli tapansa mukaan. Mähän laahustin Fajan mukana kaikki höntsälätkävuorot ja höntsäkorisvuorot. Jokainen paikka oli kyllä tuttu, niin otti mut sitten mukaan kanssa golfkentälle mut ja veljeni Karri, joka sitten myöhemmin on hyvä pelaaja itsekin. Ja sitten Korsen Mikolla oli pitkä kädi ja sulla tietenkin kädinä. Niin mentiin kokeilemaan sinne ja mä olin vähän semmonen, että laji kuin laji, niin mä tykkäsin, missä oli pallo. Että se tanssiminen oli ehkä sit semmonen, mistä mä en niin syttynyt. Ja voimistelu. Vielä. Kyllä me vielä kun pari tanssit tähän, kato. Niin, pitikö sun sanoa, että laji kuin laji, niin sä pärjäsit aika hyvin vai? Ei, kun mä tykkäsin. Okay. Missä oli pallo, niin se oli kyllä aina tykkäsin. Ja golfi ei ollut tässä suhteessa poikkeus. Että Minkä ikäinen sä olit silloin? Mä olin 5-vuotias. Oho, okei. Okay. Mä saan hyvän varas lähde. Joo, no sehän on sit paljon meitä muita edellä kyllä. Joo, sitten itse asiassa sit 6-vuotiaana muistaakseni sit Kotkaa Mussaloon rakennettiin uutta kenttää, niin me oltiin siellä, kun Fajalla on taas, hän on sieltä kotosi ja suhteet sinne, niin oltiin itse asiassa talkoissakin Mussalon kentällä silloin tekemässä meille itsellemme uutta kenttää. Eli voidaan, siis sä oot originaali kotkalainen? No ei näin voi sanoa, mutta Espoosta ajettiin Kotkaa kesällä. Talkoisiin. Ja pelaamaan. Okay, Suolla sen Make kirjoitti Green Cardin sitten, kun oli nähnyt riittävästi meikäläistä siellä roikkumassa. Olet käynyt talkoissa, niin sait Green Cardin. No, just näin. Niin se pitäisi olla nykyäänkin. Ja sitten Taliin pääsi muistaakseni, olisiko joku 92 tai jotain. Sitä ennen pelasin salaa. Olin Fajan mukana totta kai aina iltapeleillä. Keräsin pulloja. Hankasin Fajan päkin täyteen pulloja. Ja sit se oli kerennyt 5 vuotta olemaan golfkentällä ennen kuin sä pääsit? Varsinaisesti taliin, joo. Okay. Se oli, talissa mä sain pelata, oli tietyt reijät, mitä mä sain pelata. Mä sain pääsä 4, 5 avauksen, 7, 8, jos oli aika myöhään jo. 8, 9 ja sitten Sahara, 10, 11, 12, sain pelata huoletta. 6 on pahin mahdollinen. Se on pahin mahdollinen. Kyllästi voi nähdä siinä. Joo, että me vähän pinnattiin iskän kanssa sitten siinä. Ja veli oli mukana. Brody taisi päästä mua vähän aikaisemmin jäseneksi. Ja mutta kuitenkin superrakkaita muistoja niin kuin nyt kun miettii, että miten romanttista se oli sitten tuo. Hirveä into, niin kuin tässä on kaikilla ollut. Että mut sä et sitten alkanut niin kuin kilpailemaan ennen sitä, vaikka sä olit ollut jo tavallaan lajin parissa, niin sit alkanut kilpailemaan ennen 10 vuotta? En varmaan. Kyllä, mutta sitten sen jälkeen kyllä heti kun pääsin talin jäseneksi, niin mä luulen, että se just se klubikilpailutoiminta alkoi, että kyllä mä olin kaikissa mukana. Ja joka kisassa mitä oli, niin kyllä mä olin mukana, jos vaan tasoitus riitti. Ja sitten jossain vaiheessa tuli aluetuurit ja sama kuin teillä Lahdessa, niin Helsingin Golf Clubissa oli erittäin hyvä se junioritoiminta. Meillä järjestettiin jopa kyydit. Meillä oli
auto hommattuna ja sitten tuuli on Mikke. Mm. Tiedät Mikke. Mm. Mikke oli tosi vahvasti siinä mukana. Mikke kuskas meistä, se dikkasi siitä hommasta. Mm. Meitä oli pari muuta samanikäistä kundia, jotka pelasi näitä aluetuureja ja joukkoja SM ja fatteja, mutta meillä oli aina seuran puolesta kyydit hommattu ja tota, sehän oli mikä se hauskampaa, kun mennään jonkin Imatraukseen olla hotellihuoneessa. Ja tota, kyllä se oli Tallissa, niin kyllä meillä oli, siellä oli hyvä kasvua, hyvä kenttä pelata, hyvä tarkka paikka ja samanikäisiä kundeja siinä, kenen kanssa kilvotella. Pääsikö se jo silloin nuorena heti niin kuin noihin tavallaan pärjääviä joukkoja, että pääsisi pelaamaan ulkomaille kisoja, kuinka aikaisin? No en mä ihan nuorena mä pääsin. Mulla oli itse asiassa seurassakin, mä olin varmaan niin, itse asiassa kun mä olin, että se oli se syy oikeastaan, miksi mä vaihoin valmentajakin. Sitten mä olin hämäläisen Jusan kanssa koko lapsuuden ja sain hyvät, todella hyvät opit ja kannustettiin lyömään pitkälle ja pelaamaan peliä. Ja tota, mutta se, miksi mä vaihoin, varmaan 15-vuotiaana sitten vaihoin valmentajan, mä koin, että mä en saa seurassani tarpeeksi valmennusta, kun meillä oli sitten muutama ylikyläheppa, jotka oli siinä nokkimisjärjestyksessä mua edellä. Että mä tähtipelaajia. Niin, tähtipelaajia. Mä en saanut sit sitä aikaa, mitä mä olisin kaivannut. Ja sitten tota, en mä nyt Reelsyön nimessä varmaan mikään hirveän vakuuttava ilmestys ollut, että mä olin hento ja aika omalaatuisen tekniikan omaava. Ja tota, mut sitten Rauhalaan mä otin yhteyttä sitten, kun olin, en tiedä mistä olin kuullut, että ja se ei ollut siihen, Timohan oli sitten jollain tavalla kuuma nimi, että se ei ollut niin selvää, että siihen pääsee edes siihen tota, Timon valmennukseen, mutta jotain se sitten, jostain syystä mä sitten sinne pääsin ja sitten jäin siihen ja oikeastaan sitten se mun kehitys alkoi Timon kanssa sitten, että totta kai mä olin tosi hento 15-vuotias, tosi pieni, että siinä kasvun myötäkin, mutta tota, kyllä sitten Timon kanssa niin se tuli aika paljon systemaattisemmaksi ehkä se homma ja sain sitten sitä valmennusta, mitä kaipasin. Joo. Ja sitten alkoi maajoukkueen ajat. No sitten alkoi maajoukkueen ajat. Joo, kyllä kaikki tuli niinku luonnostaan, että tota, en ikinä kyllä ajatellut mitään sen kummempaa. Et mä menin pelaamaan kisoja ja sitten jossain pärjässä sitten pääsi aina seuraavalle tasolle, mutta ei ollut mitään, en haaveillut. Mä en ole ikinä elämässäni varmaan upottanut sitä British Openin voittoputtia treeneissä. Kyllä mä oon haaveillut kaiken näköisestä, mutta en ole ikinä niin vahvasti päässyt siihen. Et mä oon aina enemmän silleen, niin kuin askel kerrallaan mennyt ja mennyt kisoihin ja yrittänyt pelata tuota parastani. Et silloin varsinkin ei ollut junnu alueturiin mennyt, niin se oli hirveän jännittävää. En mä voi täällä pärjätä. Mm. Sitten junnu fatteihin tämä on paha paikka. Että kyllä tää tulee olemaan vaikeaa. Mutta se meni niinku askeleelta. Sitten pärjäsi. Hyvä. Miten se sit, sä voitit amatöörinä Challenge Tourin osakilpailun? Joo, siinä tuli itse asiassa elämäni ensimmäinen oivallus siitä, että tässä on niinku jotain mahkuja. Oli 2003, oli mulle tärkeä kisa, oli tällainen amatöörien epävirallinen maailmanmestaruuskisa Houstonissa. Pari kisa. Jahokka Antin kanssa ja sitten Minni ja Ursula Wikströmin kanssa siellä kisoissa mukana. Ja sitten siellä oli kuitenkin kaikki parhaat amatöörit ja näin sitä touhuu. Niin oikeastaan ekan kerran pääsin pelaamaan tällaiseen, et missä kaikki maailman parhaat ikään kuin on mukana, amatöörit. Et ne niinku, kehen sä vertaat itteesi. Mm. Ja sitten siellä mä jotenkin se homma rupesi luistaa ja niinku pelasin Nick Flanaganin kanssa silloin, joka oli just voittanut US amatööri. Ja mä katsoin sitä touhua, että ei tässä ole kyllä niinku mitään, että kyllä mä tota pystyn panemaan pataan, että ei mitään ongelmaa. Ja tuli niinku semmoinen ekan kerran oikeastaan ikinä semmoinen fyysinen hittolainen, että tässä on niinku oikeasti saumoja. Että mä voin pärjätä tässä hommassa. Ja tää oli ehkä usko, tää oli jotain marraskuuta, joulukuuta 2003. Tai olisiko aikaisemmin, lokakuuta. Lokakuuta varmaan, joo. Niin, ja jotenkin sit se oivallus siitä niin kantoi mut koko talven yli. Ja sitten me lähdettiin keväällä Brittein saarelle pelaamaan nämä legendaariset amatöörikisat. Olisiko se siinä oli Irish Open, Rapason Trophy, British Amateur ja Scottish Open. Ja mun mielestä mä olin kaikissa top 10 niissä kolmessa ja ekassa. Mä olin Scotlandissa varmaan kakkonen vielä ja sitten mentiin British Amateuriin. Ja siellä mä pelasin hyvät lyöntipelit, otin. Sitten tuli Francesco Molinari eka kerran, se oli hyvä matsi, hävisin vikalle. Mutta, ja sitten sen jälkeen oli Pikkalassa
Fatti. Mikä se nyt oli silloin? Hmm. Pelattiin sunkaan vikas ryhmässä. Onko se niin vähän aikaa? Musta tuntuu, että se oli joskus 1800. Mutta siinä sitten jännittävän vaiheiden jälkeen voitin sen uusinnasi sitten ja sitten tulikin se Volvo. Ja oli niin hyvässä lennossa ja ei sillä tavalla nähnyt mitään. Et sulla tapahtui pienessä ajassa tosi niin, paljon. Että mä olin niinku tavallaan hyvästä FAT-pelaajasta. Okei, olen mä nyt voittanut junnujen Suomen mestaruuksia ja miestenkin Suomen mestaruuden. Mutta en kuitenkaan niin kuin kansainvälisellä tasolla. Niin sä et siinä vaiheessa se vielä ymmärtänyt, että ehkä tästä voisi niin kuin niin, tulla. Niin, en. Että mä tykkäsin pelata. Että sä tarvitset vähän isomman oivalluksen. Niin, että mä tykkäsin pelata. Mutta ehkä sua ei maajoukkueessakaan osattu silleen arvostaa pelaajana. Sähän jäit aina vähän, eikö sä jäänyt muutaman kerran niin kuin ulkopuolelle periaatteessa, kun sulla olisi pitänyt olla? No joo, tuli jotain ihmeellisiä juttuja, jossa muistan 21. EM oli jossain ja mä olin mun mielestä joukkueen mielestäni ykköspelaaja tai ainakin nyt kakkospelaaja. Sitten mulla sattui vähän joku huonompi lyöntipeli, että mä en ehkä nyt pelannut sitten sitä lyöntipeliä, joka on kaksi kierrosta, mitä sitten nuoren pojan voi olla. Että se voi osua tai sitten se ei osu lankuun. Ja sitten mä pantiinkin vilttiin heti reikäpeleistä. Niin mä olin silleen, että no. Joo, että se oli tosi niin kuin, erikoista. Itse asiassa ainoa, mä muistan Karvisen Timo, se luotti mun aina. Ja mä aina ihmettelin, että minkä takia. Se oli taas niin kuin päinvastoin, että se oli niin kuin junnu puolella. Niin okay. Se oli aina, joka matsissa, niin se oli aina se, siitä niin kuin huoku se hänen suuri luottamus muhun pelaajana, mikä on mulle tärkeä. Mä oon herkkä pieni lapsi. Mm. Edelleen on niin kuin herkkä, niin kuin sillä tavalla herkkä. Ja mulle se on ollut, oli tosi tärkeää se, että mä koin sen tuen. Ja sit, niin, että sieltä valmentaja, niin, päävalmentaja kyllä, tuli se. Niin, just, ja sitten muilta mä en sit saanut sitä. Sitten mä en ehkä saanut parasta irti välttämättä sit myöskin. Niin, ja sitten no, joka tapauksessa se Volvon, ja sekin tuli sillä tavalla, että mä pelasin vaan tuloksia. Et, no, EGS oli mun tuttu kenttä, pelasin Erofeen Peterin Paton kanssa siellä, oli pelannut luku, mä tiesin mikä mulla on hyvä kierros siellä. Mä yritin pelata sitä vaan joka päivä. Ja sitten se oli niin jotenkin simppeli homma, että jes, meni taas. Kun tuli taas händärityppu ja muuta ja se oli niin selkeätä. Ja sitten tietenkin kun ajauduttiin sen voitotaisteluun, mulla oli niin paljon hyviä kokemuksia siinä alla, niin mähän tiesin, no en tiennyt, mutta oli vahva olo, että ei ollut sellaista epäröintiä. Että kun ei ollut niinku niitä huonoja hetkiä kokenut hetkeä, niin ei ollut sellaista tunnetta, että tämä voi mennä toiseenkin suuntaan. Siirryitkö sinä sitten ammattilaiseksi nopeasti sen jälkeen? Sitten siirryin ammattilaiseksi, joo, heti saman tien, mutta sitten oli kyllä iso shokki se. Proffaksi siirtyminen, että ei ollut mitenkään osannut varautua siihen niin kuin, mä muistan sen jotenkin kuin eilisen päivän, että kun amatööri siinä oli saanut pelata käytännössä Euroopan parhaita kenttiä ja muuta, ja sitten siitä oli tietty kuva siitä Challenge Tourista, että mitä se on, että se on varmaan ihan niin kuin mahtava liiga, että Champions Leagueasta seuraava, niin täytyyhän se olla ihan uskomaton. Sitten siitä Volvosta heti, mä muistan kaikki rahakuviot, oli kaikki auki. Ja sitten sain itse asiassa Talilta, sain 2 000, sitten muistan 2 000 € sain rahaa, millä ne tuki mua sitten siihen. Pääsin sinne Ranskaan, sitten mä lähdin jonnekin Clermont-Ferrandiin painoon sinne. Sitten mä tulin sinne kentälle, mä katsoin, että pelataanko täällä oikeasti golfkisaa. Tämä ei ollutkaan Espoo enää. niin, tämä ei ollut mikään legendary Espoo. Niin se tuli sitten niinku päivä kasvoja ja kovaa tavallaan se. Ja sitten se, että sä oot yksin reissussa, että meillä ei ollut silloin. Pilsti oli lopettanut just Pasi, mä en muista, Pasi ei mun mielestä, Pasi saattoi olla ainoa, Pasi oli lopettamassa. Et Pasi oli ehkä ainoa sitten semmoinen vertaistuki, tai silleen, että, ja sitten oli jotain näitä villinkortin pelaajia, mutta ne nyt oli sitten tiennyt, missä ne pelaa. Ja sitten ei ollut mitään tietoa mistään. Ja ei hommat, että sä puhuit sitä, että silloin kun sä pelasit, se oli vaikeaa. Mutta ei mulla, tai silleen tavallaan lentojen varaaminen. Mutta ei se silloinkaan 2004 niin yksinkertaista ei ollut. Varmasti ollut, ei varmasti. Se nettihomma ei ollut ihan samanlaista kuin nykypäivänä. Ja sitten kun ei sillä tavalla tiennyt oikein, mitä se on. Ja ehkä oli sitten vielä, että oli nuori, mutta myöskään ei ollut kovin kypsäikäiseksi. Varmaankaan, että ei osannut sitä käsitellä. Siinä menee niin pari vuotta varmaan, 3 vuotta varmaan ihan opetella sitä touhua, että mitä se on. Sitten sulla alkoi ne vähän terveydelliset, sulla oli vähän ongelmia kropan kanssa. Mitä vuotta eletään silloin?
No ne oli itse asiassa, reumankaan oli pahoja ongelmia. Mm. Se oli just ennen sitä, mä muistan, just 2002 oli vaikea vuosi. Okay. Niin se oli ennen sitä? Joo, mutta sitten okay. se lähti pois moneksi vuodeksi. Sitten ne tuli Teki comebackia. Niin. Teki comebackia, joo. Sitten tuli niin kuin moninkertaisena. Mm. Siinä meni pari vuotta, mä en muista mitkä vuodet. Pari vuotta oli tosi vaikeaa. Että söin kaikennäköisiä lääkkeitä ja väsytti koko ajan, eikä pystynyt oikein reenaamaan. Se oli ongelma. Että se oli niin katki siitä yhdestä kierroksesta, että se vei niin paljon energiaa kuin sen tavallaan talsi. Niin, ei ollut mitään oikein energiaa sitten harjoitella sitä ja se toiminta sitten ei ollut sen mukaista, että silloin olisi voinut pärjätä. Mutta siihen ei sitten löytynyt oikein rohtoja. Mä en muista mitä vuosia nämä voivat olla. No, se oli se World Cup vuosi, kun pelasit Mikko Korhosen kanssa. Joo. Ja me lennettiin silloin Shanghaihin tai mihin. Hongkongiin vai? No, eikä ne kesti kyllä ehkä pidempään, ehkä oli 3 vuotta, kun me kesti. Niin, silloinhan ne oli niitä vuosia, kun sun nilkka oli tämän kokoinen, kun päästiin. Joo. Laskeuduttiin. Ja muistan myös jotain Challenge Tourin kisoja, niin rundin jälkeen vaan, niin nilkka oli tämän kokoinen ja jalka vaan ylös ja hirveet kipulääkkeitä. Ja sitten kun sä pääsit itse asiassa ETlle, niin oliko se eka vuosi? Mä menin sen karsinoistit läpi, niin silloin se oli... Muista, oliko silloin se reuma vai oliko silloin, eikö silloin oli akillesjänne oli jo revennyt. Mä en tiennyt, että se on revennyt, mutta sillä mä pääsin, tuli se medikali. Joo, ei se mennyt niin. Se meni niin, että sä pääsit karsinoista läpi ja sitten meillä oli just tullut siis poika ja mä tulin katsoa sun kisoja ja sä vedit taas ne 4x800 puranaa. Ja sä linkkasit sen vikan 18 reikää ja se nilkka oli taas rundin jälkeen tämmönen. Ja sitten mä sanoin, että nyt on niinku terveydellä leikkimistä. Ja sitten sä menit lääkäriin ja siellä alettiin tutkimaan ja sitten se oli niinku akilles oli revennyt silloin. Joo. Mutta no niin. Mutta sä pääsit niistä niinku niin no, reumaoireissa pääsit eroon. Joo, ja sitten mä sain uuden lähdön, ihan kokonaan uuden lähdön. Et mä olin tavallaan 3-4 vuotta pelannut. Se oli varmaan 2011, kun mä olin kokonaan sit sivussa. Niin 2012, niin mä muistan, mä olin niin täynnä virtaa, kun tuntui, että oli saanut niinku uuden lähdön. Niin. Et vitsi, et ei mitään, että mä pystyn vetämään kaikki reenit ihan normaalisti juokseen kaikkea. Ja tavallaan se tuntui, että alkoi uudestaan ura. Ja sit olikin 2012 oli varmaan ihan jees ja 2013 sit pääsin Challenge Tourin kautta ETlle. Ja sit ne oli niinku hyvää aikaa. Mm. Että sitten se ET 2014 mä munasin, että peli nyt oli mun mielestä varmasti tarpeeksi hyvää. Et mä munasin sitten taas tuolla henkisellä puolella. Mm. Et se on se, mikä on ollut sitten aina se vähän se ongelma, että se itseluottamus on ollut niin häilyvää. Että se on ollut niin pienestä kiinni, että se runko ei ole ikinä ollut niin tarpeeksi paksu. Mm. Et se on et liian helposti katkennut se jänne siitä. Oma itsensä luottamisesta, että liikaa on tullut mietittyä sitä, että kuinka hyvä on ja onko tarpeeksi hyvä. Sellaisia kysymyksiä, mitkä on ihan epäolennaisia, ne ei liity millään tavalla. Eikä kenenkään, joka tavoittelee voittoa ja muuta, niin pitäisi sellaisia asioita edes miettiä. Että ne on itsestään selviä hommia. Mut sen takiahan sä sinne hamuat vielä uutta lähtöä, että kun sä tiedät, että sä oot sinne tarpeeksi hyvä. No nimenomaan, joo. Kyllä edelleen on kyllä niin kuin, on jostain syystä niin edelleen aika vakaa usko siihen, että ne parhaat vuodet on vielä edessä. Että, ja kyllä mä sen heti itse niin kuin tiedostan, että jos sitä ei ole, niin sitten mä kyllä paan pillit pussiin, että jos ei sitä uskoa siitä ole. Et nyt pari edellistä kautta on mennyt aika sumussa, että tekeminen ei ole sellaista, mitä se pitäisi olla. Että nyt on sitten taas, ei voi sanoa uusi yritys, mutta on raportoinut vaimollekin, että nyt 2 vuotta mä haluan katsoa, että mitä tästä tulee. Että mä haluan mitata, että mitä tästä koneesta voi ottaa ulos. Että ei tarvitse sitten niin kuin miettiä vanhana miehenä, että hittoa, että olisiko sitten pitänyt kuitenkin vielä yrittää. Että tässä on, ja sama juttu niin kuin Mikko sanoi tuossa aikaisemmin, että kyllä mä oon saanut kaikki mahdollisuudet, mitä vai onko se Mika kun sanoi? Mä
Mä oon aina itse sitä... kaikki sanonut? Vai onks kaikki sanonut sitä? Me sanottiin samaa ääneen. Niin, niin että mä oon aina, sen mä oon aina tajunnut, että joskus mä oon aina särähtänyt korvaa se, kun on kuullut joitain muita pelaajia valittamassa sitä, että ei ole oikein rahaa ja on vähän vaikeaa, että ei oikein ole niin kuin saumaa. Kyllä mä oon, musta tuntuu, mä oon ainakin koen, että mä oon saanut aina kaikki mahdollisuudet. Mulla on ollut niin kuin kaikki käsissä ja oon saanut kyllä yrittää just niin paljon kuin sielu sietää. Että kyllä mä oon siitä niin kuin todella kiitollinen ja edelleen kyllä rakastan peliä ja naukin suuresti siitä. Niistä illoista, kun en pääse tämän parista, lajin parista eroon, vaan hamuan sitä mailaa ja mietin sitä grippiä, että olisiko se kuitenkin vähän vahvempi huomenna tuo vasen käsi. Niin. Mä en tiedä, että onko mä vaan vaimo roolista tässä, että näekö mä vaimon silmin, mutta kyllä mä aina, kun mä oon niin paljon Roopen peliä kattonut ja kuitenkin saanut katsoa miestenkin pelejä ja kävellyt mukana, niin kyllä mä uskon, että Roope voittaa vielä majorin. Niin ajattelin, jos on näin, tällainen vaimo, niin... Rakastaa asua vieläkin. Niin, no joo, kyllähän tuki on niin kuin ollut tietysti vuosien varrella aika vertaansa vailla, että ei ole siitä niin kuin uskosta siltä saralta. Ja ei ole, kyllä Mikakin on pitänyt siitä huoleen, että on saanut kokea sitä rakkautta, mitä mä sanoin, että on tärkeää. Niin on, ootas nyt ihan huikea niin kuin taitava, että mä oon kyllä monenkaan noin taitavan. Sulla on aina hemmetin hyvä luomiskyky ja sä pystyt niinku aika tiukoistakin paikoista, en mä näe semmosia lyöntejä, että jos me pelataan, mä oon tullut hulluksi, että eihän tosta voi edes lyödä. Ja sit se yhtäkkiä on siinä kiinni, mä oon, okei. Sit se klassinen, että kyllä mä vihaan Jake pelaajia. Mut ei koko ajan samalla jatkella voi pelata. Niin, ehkä Roope on ollut vähän sellainen lapsenomainen aina vähän, kun joku on kehunut sitä, niin on ollut vähän, oikeesti, onks mä sun mielestä niin hyvä? Et ehkä se on sit kuitenkin puuttunut se, että hei mä oon hyvä. Mitä tästä vierestä on saanut? Eteenpäin sä kerrot kaikille, kuinka hyvä sä oot. Nouset vähän ylöspäin ja otat sellaisen pienen nojan. Ja... Joo, täytyy. Kyllä. Näin se on. Näin se on. Mulla eikö se ollut näin, että sit ei pitänyt puhua, että se pitäisi itse tietää. Että ei siitä tarvitse itse huudella hirveästi. Ei tarvitse kysyä sitten, että ai onko? Ihan sosiaalinen. Onko näin? Näin se on. Kyllä. Mut joo, ja sitten se pitää sanoa, että toisin kuin että Mikko, hieno päätös ja aika, niin kuin mun mielestä sä oot elämässä, mutta golfissa tehnyt oikeastaan vaan hyviä päätöksiä, että ei tuu mieleen, niin kuin, sä oot ollut aina hirveän rehellinen sun omien päätöksiäsi kanssa, ja tavallaan ne on tullut aina oikeista syistä. Ja Mika lopetti aikanaan, minne nyt punteroi, että mitä hän tekee, että tässä on toinen juttu, niin mulla on taas se, että mä näen itteni vielä senioritourilla. Pidä toi. Mä rakastan tuota pelaamista. Et vaimo tuossa vieressä kauhuissa, että ei voi olla toi eka. Mutta mä haluan taas pelaa. Mä rakastan tuota pelaamista niin paljon. Ja mä tykkään tuon niinku operoimisesta tuossa niinku, ympärillä. Välissä se reissussa niin ei sitä aina rakasta sillä tavalla. Se on ja se. Niin, mutta pelaamista kuitenkin haluan ja haluan painaa niin kauan kuin vaan terveyttä riittää. Niin kyllä mä oon enemmänkin silleen, että mä oon, yes, koska mun mielestä kädääminen on itse asiassa parasta. Niin ja siellä senioreissa niin. Saa ajaa autolla. Niin. Ja mä oon seniori, lapset lähtee kotoa, niin me lähdetään seniorituurille. Mä saan kädää. Kyllä. Ja siinähän mulla on ymmärtääkseni vielä peliä. Voidaan tulla illalla grillaan. Niin, mutta siinähän mulla on ymmärtääkseni pelioikeus. Ei tarvii olla kolme. Mikakin mukana. Onko sun pelioikeus sinne? Ette voitosta saa vuoden. Oi vitsi. No ei nyt ehkä mennä vielä sinne. No 13 vuotta pitäisi tässä lusin pois. Et kattais vetää ihan vielä, kun taidot kerran riittäis, niin ihan normaaliikin, ennen kuin siirryt sit sinne. No se on se järkevää tietenkin. Mutta hyvä. Tai sit vaan 13 vuotta treenaat ihan kaikessa rauhassa. Kehität vetoa. No. Kiitos. Kiitos paljon. Tämä oli tosi hauskaa. Jatko laatikolle.